Anna mun olla syy päästä hymyyn. Voisinko mä olla se sulle? Se tunne. Anna mun olla syy päästä sun hymyyn. Mulla on kaikki mitä sä tarvitset. Näytän hyvät sua varten. Anna mun olla syy päästä sun hymyyn. Voisinko mä olla se sulle? Voisinko mä olla se sulle? Mun ajatusmaailmaa voi olla vaikeeta tajuu. Näin bimboille jo haju mitä naiselta haluu. Ysäri Nate Dogg Memo, älä tee horosta vaimoa. Haluun jotain makeet, en voi tarpeeksi korostaa aitoa. Tarvin sua rauhoittaa mun menoa. En pyrkyri nuolle perässä paulomaan mun nevoa. Sus riittää fiilattavaa, liikaamatonta 100% priimaa kamaa. Onka joulu vähän liian vapaa? Rudolf tietää kuinka mamma triivaa staraa. Hädät poiston pulun parveet, on kaikki mitä tarvitsen. Sä näytät hyvältä mua varten. Jalat maassa, järki päässä. Ja sitä on myös tässäkin, näet sä? Ollaan parempia yhdessä kuin erikseen. Niin kuin Sami Saari sanoi, se on helvetin jees. Voisinko mä olla se sulle?